Lihahyytelön ainesosia ovat liha, vesi, suola, liivate ja säilöntäaine. Lihahyytelön valmistuksessa käytetään myös stabilointiaineita, aromin vahventeita ja mausteita, aivan kuten ruoka- ja leikkele makkaroissakin. Lihahyytelöön valitaan joko luullista tai luutonta lihaa. Hyvä raaka-aine sisältää sidekudosta. Hyytelö voidaan valmistaa joko lihan keitinliemeen tai erikseen keitettyyn veteen, jolloin tuotteesta saadaan ulkonäöllisesti esteettisempi